Mitä sä teet? Sisäkumi? On hyvä. Mistäpä litkuja? Kato. Se on jotain syötävää. Tää on makea osuus. Tää on paras. Tästä mahtopyöräily on tehty. Miten sä on näin lopussa vasta? Mitkä oli kommentit reissusta tänään? En tuo enää ikinä. Mä oon ihan samaa mieltä. Ihan paskaa. Tää on hieno tapahtuma, mutta on itse suorituskyky perseellä. Niin monella tavalla. Raskasta oli, mutta hyvin meni. Siis toi jonottaminen ja sit se vitutus, kun mä oon treenannut aika paljon ja sit kunto loppuun puolesta välissä, niin se oli sellainen puoli tuntia säädin mun takavaihtajaa siellä. Sit mä syöttäydyin sen peesiin ja sit mä se, en mä pysy tässä. Ja aika oli kova. Aika oli hyvä tuntemuksiin nähden. Sanotaanko näin? Tää on jännä, kun tämän suorituksen jälkeen niin mikään ei nouse päähän. Tää on 4 ollut. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvää yötä katsojat.